tarvitsee jotain karttaa sinne kaupalle vai osaatko? Kyllä mä kuvittelen osaavani, mutta eihän mä voi varmaan. Se on toi tossa. On se mun mielestä. Sitten me mennään. Kyllä. 10.24. Katoin ihan samaa. Että ollaanpas mä ajoissa. Joo. 3 minuuttia kerkes tulee nyt tähän tyhjäkäyntiä niin sanotusti. Joo. Me ei olla vikoja, ketkä lähtee. Tää on niin hämmentävä. Silloin kun me oltiin viimeksi, niin täällä oli myöskin tämmönen. Mun mielestä se oli niinku ihan samanlainen. Okei. Niin tossakin voi näköjään yöpyä. Mulla kävi se eilen mielessä, että jos tää on ihan täynnä, niin jäädäänkö tähän? Jännä valinta jättää noin päin tuohon parkkikselle. Mä oon laittanut silleen normaalisti ruutuun. Miten päin sä olisit laittanut toisen parkkikselle? Silleen ruudusti. Joo. Vähän oli silleen niinku huonosti näkyy asiat. Kiitos. Ja sillä tuossa edellisessä kärjistelyssä ei tullut ketään. Se olikin silmälaseista kiinni. Piru kun en tajunnut. Pääseeköhän tästä vasemmalle? Niin kuin mitenkään järkevästi. Tuolla on liikennevalot, niin luulisi pääsevä. Joo, näin. Nyt se taitaa olla pois tieltä. Saako jää tähän? Mä jään tähän. Se Audi taitaa päästä tuosta takaa pois. Mä voin käydä katsomaan sen. Joo. Käykö sulle näistä lyhyin reitti? 312 kilsaa. Se menee tuon alkumatkan samalla tavalla, mutta tuossa Hannoverin eteläpuolella se haarautuu tänne. Joo, käy ihan mieluiten miten vaan. No niin. Tai siis niinku, väärin sanottu, että ei mieluiten miten vaan mieluiten lyhyin reitti. Joo. Ei tässä nyt maisemia olla katselemaan tultu. No siinä olisi se mahdollisuus, että siinä näkisi maisemia. Ai jaa.
Otatko nää mut kyytiin? Ota. Se kivi saa ajaa. On tää silleen helpompaa niin kuin käydä tämmöisissä paikoissa, missä on käynyt ennen. Joo. Tää on paljon vähemmän kuormittavaa, kun tietää miten ajaa. Kyllä. Mäkin sanoin tässä, että joo, mä oikein muista. Joo, en mä muista. Ei ikinä käytä. Mut siis oli se esimerkiksi tuohon matkaparkkiin meneminen, niin tiedetään mistä mennään, paitsi sä et usko kun mä sanon, mutta että mistä sitten käännytään. Mutta se niin kun tietää minkälainen se on ja Joo. niin kun, miten sinne ajetaan ja mihin se maksetaan ja kaikki, niin se on niin kun merkittävästi helpompaa. Kyllä. Ja nyt meidän pitäisi päästä tolle tielle tästä näin. Joo. Ja vieläkin käännetään. Aha. Tänne. Sinne. Joo, vielä ei saanut henkilöä. Joo, tää oli totaalisesti mun mukaan. Mä en ymmärtänyt tätä. Se on tasainen. Kiitos. Niin. Nytkö mennään? Nyt mennään. Mä kävin eilen silleen, että mä sotkin paitani. Ai niin, kun mulla on nyt ihan silikastikkeesta vaatteet. No niin, mutta ei se mitään. No siis mä sotkin eilen paidan. Ja, vai toissapäivänä. Ja pesasin sen, kun huomasin heti, että jotain hilloa putosi. Ja nyt sitten löysin täältä tällaisen. Noniin. Sitä samaa hilloa, että tää menee sinne pesuun kanssa. Et meillä on nyt, sulla on chillikastiketta ja mulla on vattuhillo. Joo. Aivan hyvä. Aivan.
Me ei muuten palata takaisin etelän suuntaan. Siis tänne? Eikö? Ei, se paikka on tästä pohjoiseen, mutta sinne ajetaan vähän tälleen niin kuin lenkki etelän kautta, mutta se on, se on pohjoisempana kuin tämä kohta. Joo. Mitä mä nyt taas on oikein sekoillut? Siis niin kuin, joo, ajoreitti menee vaan siis sinne. Kyllä. Mä en ehdota, että mentäis pidemmälle, mutta kysyn, että mikä sun olo olisi, että olisit sä ajanut tänään enemmänkin? Olisin. Joo. Tää on ihan hyvä. Joo. Mä mietin sitä mahdollista takaisituloa, että mikä on niinku semmoinen tavallaan pidempi päivämatka, minkä jaksaa ajaa. Tuossa luki, että Stroverstrand ja tonne päin. Joo, ja tuolla lukee Stroverstrasse. Mäpä katon, että mitä tää näyttää. Oliko siinä siis leirintäalueen kyltti? Okei, no sitten olisi pitänyt varmaan mennä sinne. Joo, tää näyttää kanssa, että pitäisi kääntyä ympäri. Tuo vaan ohjaa tuolta. No tossa, toi näyttäisi nyt niinku leirintäalueen tyyppiseltä kyllä, että nyt reitittää uudelleen. Hei, kyllä tää käännättäisi ympäri. Joo. Sen pitäisi olla niinku tässä sen leirintäalue, mutta ajo sinne on tuolta puolelta tänne mukaan. Katsotaan mitä täällä on. Tästä. Joo. Tämähän loppuu tää tie. Joo. Tuossa lukee, että 1500 metriä. Kyllä, ei olla vissiin ainoita. Ei olla vissiin ainoita, joo. Mites täällä käännytään? Katsotaan. Keula tonne, pylly tonne ja takaisin. Joo, näinkö ulos? Ei tarvitse. Kilsan päästä vasemmalle. Mä ajattelin tuolla aiemmin, että tehdään silleen, että kun päästään tänne lähemmäksi, niin ruvetaan seurailemaan opasteita leirintäalueen, mennään niiden mukaan eikä navin mukaan. Mä unohdin sen. Joo, ja iso tyyppi. ,2 kilometriä ja kohde on vasemmalla. Joo. Nonni, on kuule tehty vaikeaksi nämä asiat. Saa ajaa.
Se oli nollilla, mutta toi sun puoli on nyt niinku jäi alemmaksi. Katsotaan, jos se heilahtaa takaisin nollilla. Joo. Niin, semmonen tilanne. Kyllä se varmaan heilahtaa.